Saasta se vääntyi tuonne ainakin. Vittu. Meillä on juuri nyt ruuhkaa. Kylpylähotelli Täällä Niko Neiplik, hyvää iltaa. Mulla kävi tämmönen harmillinen juttu, niin mun äiti ei anna enää mun pitää laneja tuolla kellarissa, kun mä menin meidän oven läpi tämmöisellä raivoisella lohikärmenlyönnillä, kun Tommi kusetti mut poistamaan tuon System 32 koneelta, niin se Windows ei enää toimi, tai siis mä oon kyllä korjannut sen koneen jo, mutta silloin, että se sais anastettua sen kaikki sermun timantit, niin voisinko mä varata teille tämmöstä niinku kokoushuonetta sen lanitustarkoituksen? Ei meillä ei ole semmoiseen tarkoitukseen meillä. No mihinkä tarkoitukseen ne kokoushuoneet sitten on? Ihan kokoustiloina, eli no siis kun pidetään kokouksia, eli siis ei, niinku sitä ei lasketa kyllä meillä. on vähän niinku kokous semmonen niinku no ei sitä meillä ei. Minkä taatte? Siis ei mehän ollenkaan. maksettais ihan yhtä lailla ja emme sotkettais siellä muuta kuin... No emme kyllä sotkettais siellä yhtään mitään. Ei rauhallista pelaamista. Ei meillä semmoiseen tarkoitukseen on niitä tiloja ollenkaan varattuna, että... No voit sä kysyä sitä jostakin vaikka sieltä teidän johdolta, että olisiko tämmönen mahdollista? Lomaalla ovat tällä hetkellä kaikki nuo esimiehet. Kaikki aina lomaalla, se on laiskumalta. Sittenhän meitä muuta saa palkkaa ilman meitä syytä. Niin. Että... Siis me maksettais ihan yhtä lailla kuin kaikki muutkin. No sinä voit, jos sä haluat sitä kysyä, niin voit soittaa arkena 8 ja 5 välillä tänne meidän myyntipalveluun, jos sä haluat heitä vielä kysästä siitä. Mutta minä olen aika varma, että se ei tämmöiseen käyttöön meillä ei niitä kokoustiloja myydä. No siis ihan samanlainen tarkoitus se on se. No jos sä haluat, minä voin antaa tuon myyntipalvelun numeron, niin soita vaikka maanantaina sitten sinne. No minä olen yrittänyt soittaa muutamaan hotelliin, niin ne sanoo joka kerta siellä, että pitäisi soittaa tänne myyntipalveluun maanantaina ja ei kyllä kiinnostaisi yhtään tällä hetkellä ihan kiehun tällä raivoisena, että pitäisi olla sitten ensi viikolla, pitäisi saada sinne lani-aika sinne. Niin, no mutta kun myyntipalvelu hoitaa meilläkin nämä kokoustilavaraukset esimerkiksi kaikki. Ja he ei ole tässä viikonloppuisin eikä iltaisin paikalla. Mutta niinku tekeekö se myyntipalvelu niinku joka hotellissa tämmöstä? Että siis jokaisella hotellilla on oma myyntipalvelunsa. Siis eikö ne siellä Respassa voi niinku varata sitä kokousta? Ei. Voi ihan saasta. Elikkä maanantaille menee kyllä sitten, jos haluat sitä kysästä, mutta minä olen aika varma, että ei tuommoiseen tarkoitukseen meillä niitä vuokrata. Mutta toki sinä voit kysyä sitä sitten maanantaina. Joo. Hyvästi. No niin, selvä, kiitti, moi.